dokter. Vanha mies! No, ootko ollut pilkillä? Joo. Tuliko mitä? Nappasin yhden fätin, mutta pääs karkuun. Joo, joo. Ne on kovia karkaamaan, justiin ne isot. Joo, joo. Ne on kovia karkaamaan, justiin ne isot. Mitäs, aiot sä palata lastensieppaamisbisnekseen? Se on muuttunut. Vanhemmat tulee nykyään kyselemään poikien perään. No ei. Aattelin vaan tulla lämmittämään tämän möki, jos vaikka vietettäis joulua täällä. Jouluista jahtia, kun suunnittelet? Niin minä olen meinannut. Ei Annikki tiedä tästä mitään. Tuleeko perhekin mukaan? No semmonenhan se olisi tarkoitus. Se Heikki nyt ei varmasti lähde sieltä Ruotsista, mutta tytöt nyt kumminkin tulee ja Risto. Ja eiköhän se Erkkikin saa ne bisneksensä kuntoon siellä Moskovassa. Moskovassa? Siellähän on niitä turvesoita ihan mahdottomasti. Ja sitten se yrittää samalla myyä niille rikkaille ryssille niitä laskettelupaketin kuule niin isoja kauppoja, että siellä on mukana se meidän Jaanan mies, se Jaakko. Se on semmosena juridisena neuvoantajana vai mikä perkulle se nyt on. Missä vaimo? No se meni taas sinne fysikaaliseen niitä hoitojaan saamaan. Ja minä sanoin, että minä lähden kahtoon veteraaniveljiä. Se on menoa nyt.